Pääsiäisviikonloppu oisi. Vähän vapaatakin onneksi on nyt tässä. Ihan koko pääsiäistä en kyllä ole tämän niittokoneen parissa, enkä minkään muun kappajahomman parista. Nyt pitää pikkusen pitää taukoon, mutta sen verran tätä niittokonetta teen, että mä paan sen rampan nytten vaikka heftihitsaukseen, että mä pääsen sitä kokkeille, toimiiko tämä vai ei. Tuossa töiden jälkeen on viikolla nyt pikkusen näitä osia tähän valmistellut ja mä pitkään mietin sitä jousihommaa siihen. Nämä mun jouset, mitä mä tähän summassa tilasin, nämä on liian jäykkiä. Tämä on 8 mm langalla tämä jousi. Ja tämä ei yhtään anna jälkeen tämä jousi. Tuo ei tuossa tule toimimaan. Tuolla särkyy muuta ennen kuin tuo jousi antaa periksi. Nuo jouset pitää nyt hylätä pois. Nuo maksoi alle 3 € kappale nuo jouset, eli ne ei käytännössä maksanut niin kuin juuri mitään, ne riskillä otin. Se on pakko nyt mennä siihen murtopulttihommaan, kun mulla ei muita materiaalia oikein nyt oo. Niin tuossa viikolla töiden jälkeen näiden valametin osien kerruun lisäksi, niin tosiaan sorvasin tänne toisen tämmösen laakeriholokin. Se on hyvin pitkälle samanlainen kuin mitä mä sorvasin viikko sitten suurin piirtein tänne tämän holokin. Siellä on myös samanlaista laakerit nyt upotettu tuonne. Ja tuon hitsasin kiinni tuohon Aroksen alkuperäiseen kiinnitysrautaan, millä on tuotu se ennenkin se ramppa tänne terään. Niin teurastin sen pallonivelen pois ja panin laakeriholokin tuon. Sitten kun sain sormista ne ruosteet pois, niin panin muutamia sormia tähän kiinni, että saa tämän teräruodon tänne paikalle. Ja normipulteella panin nyt kiinni tuon Aroksen kiinnitysrauvan tänne. Ja muutama terälappukin on mulla tuolla välissä, koska muuten tuo homma ei toimi, se ei pysy pakettina kasassa. Nämähän kannattaa pannakin sitten pultilla kiinnittämään kiinnitysrauta, ei kannata niitata tätä. Pitää vaan parempia pultteja sinne käydä ostamassa. Ne pultin kannatkin mahtuu olemaan tuolla, siellä on ihan hyvä tunneli mihin se menee. Niin ei välttämättä tarvitse edes uppokata pultteja olla. Nuo pitäisi mahtua siihen. Pitää ottaa 10 ysejä siihen laittaa. Sitten tähän murtopultti häsmäkkään niin teen tämmösen haarukan. Tämä haarukka pannaan tuohon pultilla kiinni, sillä on akseli tuolla. Tuo pannaan tuohon pultilla kiinni. Tuo meni vähän pilalle, sen pitää ehkä tehdä uusi, kun se hitsatessa vähän vääntyi. Ja sitten sorvasin tuommoisen holokin, eli 2 mutteria panin päällekkäin. Hitsasin ne yhteen kiinni. Keskellä on rako. Ja sorvissa vetäisin tämän sitten tämmöiseksi pyöreäksi. Ja tämä olisi tarkoitus sitten hitsata kiinni tähän holokkiin noin. Sitä rampan akselia varten. Ja mä teen sen rampan akselin nytten 24 millin kierretangosta. Tämä on oikeastaan nyt niin kuin materiaaleihin, mitä multa löytyi, niin ehkä ainoa ratkaisu. Eli tänne moottorin päähän on pakko pistää sitä murtopulttia varten joku holokki. Eli tuossa mulla oli valmista ainesputkea. Tuossa on pikkusen alle 24 millinen reikä. Siihen porasin vaan sitten murtopulttia varten pari reikää. Nuo on 8 millisiä nytten. Lähdetään kokkeille 8 millin pultilla. Ja sitten pikkusen kavennin tuota päätä, jotta mulla on tälle tilaa hitsata. Oli pikkusen liian paksua tää ainesputki, niin oli pakko tätä ulkopintaa pikkusen tästä kavensin. Sitten tänne päähän otin ihan reilusti tommosen kevennyksen, eli mahtuu sitten hitsaamaan tuon kiinni. Niin tähän holokkiin kävi 24 millin kierretanko tosi hyvin. Pikkusen piti sorvissa tässä kierretangosta ottaa kierteen harjaksia niin kuin alemmas, kun siellä on kaiken maailman sinkkipaukkua sun muuta. Niin se ei ole ihan tasainen tää kierre, tai kierteen pinta. Pikkusen hoonasin tuota kierrettä, niin tää menee nyt tänne tosi hyvin. Ja tästä mä tein se akseli. Tähän ensimmäisen prototyyppiin. Katsotaan, jos tämä ei toimi, niin sitten pitää keksiä joku muu. Ja sen takia, että täällä on kierre, että mä saan tämän kierretangon tänne ruuattua kiinni ja saan sen sitten pois siitä, niin siinä on vähän semmoista purettavuutta. Sen pystyy sitten myös purkamaan myöhemmin vähän niin kuin irti. Ei tarvitse hitsattaa akselia tuohon kiinni. Se oli siinä se idea.
Moottori tulee suurin piirtein tähän näin. Se pitää heftata meidän kiinni, kääntää toisinpäin. Heftataan kiinni ja linjataan totta kai ensin tämä väli jotenkin tuosta. Ja lähdetään lyömään se läijä ja katsotaan miten hullun käy. Lähteekö ramppa liikkumaan. Se olisi nyt tavoite tässä. Pääsiäisen aika. Joo, annapa haaru. No oli ihan kätevä hitsa tuossa ruuvipenkissä, kun puristaa kiinni ja vettää vaan näin kiinni. Pannaan vähän tähän hollille. Tämähän joku vaan tökkää tuonne. Nyt tätä kierretään, kun saa tuonne menemään paikalleen. Nyt se narahtiko liikaakin. Nyt se olisi kiinni. Nyt pientä pumppua tuonne päin. Pannaan se tuohon paikalle noin. Otetaan tuo pumppu tuossa haettu. Joo, kasattapa tämän takaisin, kun on tuo reikäkin tuolla. Tuleeko tuo läpi tuo? Murtopunkki siihen. No, sehän pyörähti tiukka. Jonkunlainen mutteri siihenkin. No se nyt tiukka. Nyt se pitää panna tuon moottoriin kiinni. Se on hyvä, kun se täältä pyörii kierteestään tämän, niin se on kaikki tämmönen asemointi on sitten helppo. Kirastapa tuo vielä tuolta kiinni. Ei panna enempää, niin ei helpompi irrottaa. Pannapa tämäkin laipan pultti. No ei panna tiukin. Jaha. Nyt se pitäisi tämä lyödä tuohon. Sitä pitää käyttää toisinpäin. Moottori tähän. Letkut on tikittyä haetolla. Nyt lyödään tämä vaihtokohtaan. Tämä on täällä taiempana. Takimmaisessa asennossa ollaan nyt. Nyt ollaan kaikista pisimmässä asennossa. Melkein jaksaa pidä tuo makuukin sitä kiinni. Hyvin pitkälle pois. Historiallinen hetki. Tuo tuli vähän kierroon tämä moottori, mutta katsotaan. Pitää ehkä vielä tuota löyhätä ja
Pikkusen kääntää, pikkusen on kierrossa. Tää liikkuu. Perskule, sehän lähti liikkeelle. Ihme. Siinä se kalakatteli, kun ensi kalakatukset. Kirjaimellisesti kalakatteli. Täällä onko mulla löysiä vielä, näitä, tämäkin lappu on mulla vähän löyhällä vielä, en oo kirjannut kiinni. Sitten noita irtolimuja on täällä välissä, niin nehän kyllä kalakattaa. Mä heti tiedän, tuosta heti vähän vikkaa ossa jo. Näinkin tuosta, kun polkimesta tuosta paineli hydrauliikkaa. Näin jo heti, että mikä siinä on vähän niin kuin vikana. No tuo oli yksi moka tuossa, tuo pultti jäi tuohon pystyyn. Tuo pitää katkaista lyhyemmäksi. Se pikkusen kerkesi törmäämään tuohon. Mä luulin, että se ei törmää siihen, mutta se törmäsi siihen. Ja sitten se mikä vika tässä on, niin tässä on pikkuinen epäjatkuvuuskohta, eli siinä on joku pikkusen nyt kierrossa vielä. Ja mä epäilen, että tämä levy pitää kääntää jompaan kumpaan suuntaan. Mun pitää paineet puottaa täältä pois, kun nythän kerottorimoottori ei pyöri mihinkään, kun sillä on paine. Se on niinku lukossa. Letkut irti ja ruveta käsi hakemaan sitä tahmeita epäjatkuvuuskohtaa, mihin se vähän niinku tarttuu kiinni. Nämä pitää kaikki nämä välyksetkin vähän yrittää säätää täältä kohdalle, että tuo liikkuu nyt mahdollisimman hyvin tuo terää tuossa. Niin sitten ruveta linjaamaan tuota moottoria. Kyllä se niin näyttää, että se olisi suora tuo akselo. Kameran läpi nyt ei voi sanoakaan taas mitään, kun tuolla on kalansilmän kuva, mutta sitä pitää pikkusta moottoria vielä tuohon linjata. Ennen kuin rupeaa tekemään sitä kaivinkoneen pään kiinnitystä. Eli seuraava hommahan tähän tehdään rakentaa se pikakiinnike. Tämä pitää hitsata kunnolla kiinni ja minä laitan tähän jonkunlaiset tämmöiset kulmatuet vielä tänne näin. Leikkaan rauvasta tämmöisen kolmiopalasen tähän näin. Käännän sen vielä tuonne päin, niin se tukkee tämän sitten paljon paremmin. En tiedä, panko tällekin puolelle semmoiset pienet kolmiot tänne näin, niin se jäykistää tuon. Muuten se saattaa ruveta ratkeilemaan irti. Ja sitten se kaivinkoneen pikakiinnike tuohon päähän. Alkaa olla kohta valmis. Yes. Tämä oli tässä tämä video. Mä sulattelen loppupääsiäisen tätä ja katsotaan sitten reilu viikon päästä, milloin tätä ehtii jatkamaan, niin ruvetaan noita vikoja korjaamaan nyt pois tuosta, että se pyörii paremmin. Ja tasapaino pitää laittaa tänne takapuolelle. Tänne taakse pitää jonkunlainen kiekko minun hitsata kiinni. Niin saa tuota tasapainoa. Muuten se vaan nylykkäsöi tuossa. Niin jonkunlainen punnus pitää sinne pistää. Sitten tämä iskun pittuus pitää kanssa tarkistaa. Siksi mulla on täällä useampi reikä, että mä voin tuon iskun pittuuden nyt säätää paremmin kohdalle, että se vaihto tapahtuu täällä sormen keskellä. Se on yksi asia, mikä pitää vielä tarkistaa. Siitäpä se lähti kuule niittopää liikkeelle. Jatketaan tästä. Se on moro.